Tänään mä ajattelin vähän puhua aiheesta, mitä multa on kysytty tämän YouTube-matkan varrella todella usein, ihan livenäkin. Eli kuinka paljon tällä YouTubella nyt oikeasti voi tienata. Siellä on moni arvuutellut, että ei tällä minun sisällöllä pysty ainakaan elämistä kustantamaan. Ja sitten moni on ihan livenäkin tullut kysyä ihan siis mielenkiinnosta sitä, että no, paljon sä ylipäätään suunnilleen voit tienata ja ehkä ennen kaikkea sitä mekanismia, että mistä ne, että miten ne muodostuu ne tulot, että mikä siihen vaikuttaa. Ja kaksi yleisintä ajatusta, mitä ihmisille useimmiten tulee mieleen, on näyttökerrat ja tilaajat. Ja tää on jännä juttu, että sit välillä tuntuu, että ne tilaajatkin on semmonen, että moni on olettanut, että pitäisi olla tosi paljon tilaajia, että voi tienata tällä YouTubella mitään. No, käytännössä, jos lähdetään ihan alusta liikkeelle, että mitä tapoja YouTubessa on tienata ja millä tavoin mä tienaan ja minkä verran, niin voitaisiin sitä avata vähän tällä videolla. Eli YouTubessa on käytännössä se yleisin tapa, uskaltaisin väittää, tai ainakin se tapa, miten meikäläinen tienaa käytännössä tuloni YouTubesta, on YouTube AdSense mainostulot. Eli käytännössä pitää olla vähintään 1000 tilaajaa, sitten oliko siinä joku tietty määrä julkaisuja, oliko vähintään 3 videota ja saattoi olla jotain muitakin, oliko joku tietty minimimäärä, joku katseluaikoja tai joku. Yhtä kaikki tietyt minimikriteerit, se 1000 tilaajaa on ehkä se vaikein kriteeri saavuttaa, mutta sitten kun sen rajapyykin saavuttaa, niin käytännössä sä voit sieltä YouTube-studiosta silloin pistää mainokset päälle ja siinä sitten kestää X aikaa. Mulla kesti muistaakseni joku kuukauden verran, että Googlelta tuli sitten semmonen ihan paperinen kirje, missä oli semmonen PIN-koodi, millä pystyi sitten vahvistaa sen oman tilinsä tai jonkun tämmöisen vahvistuksen tehdä, en enää edes muista miten se kaikki meni. Ja sitten sinne laitettiin omat maksutiedot ja Google pystyi sitten rupeaa maksamaan niitä mainostuloja sun videoista. Ja nyt sitten tämä, että miten niitä tuloja nyt, tai mihin se perustuu, se tulojen tuleminen, niin se ei perustu tilaajiin. Näyttökerrot on yksi, mutta vieläkin tärkeämpi on se katseluaika. Eli käytännössä miten kauan sun videoita katsotaan, miten monta mainosta sun videoilla ehditään näyttää. Ja katseluajan lisäksi yksi tosi tärkeä kriteeri tai juttu on tässä myös se aihe. Eli mitä aiheita sun videot käsittelee, onko se teknologiaa, rakentamista, onko se jotain vlogia, lifestyle, mitä ikinä, niin kaikissa aihealueissa niin on vähän erilainen se, että miten paljon siitä voi saada tuloja. Eli jos karkeasti yleistetään, niin mitä isommat rahat liikkuu, vaikka autot, teknologia, rakentaminen aihealueessa ja miten paljon niitä, miten isot rahat niissä liikkuu, niin sitä enempi voi saada niitä mainostuloja käytännössä. Kyllä, olipa vaikea nyt sanoa, mutta siis pähkinänkuoressa niin siinä on ne yhdet tärkeimmät mittarit. Ja sitten tietenkin se yleisö, että minkälainen yleisö sulla on, että onko sulla ostovoimainen yleisö, onko sulla täysikäisiä ihmisiä siellä katsomassa ja minkä ikäisiä. Mulla on esimerkiksi suurin katsojaryhmä on keski-ikäiset suomalaiset miehet ja se on lähtökohtaisesti aika ostovoimainen yleisö. Ja sitten itse asiassa tää on hauskaa, koska mä en tiennyt näitä ennen silloin, kun mä aloitin tämän YouTuben tekemisen, mutta sitten mulla on vasta paljon myöhemmin selvinnyt. Itse asiassa siellä te olette kommentoinut jotkut, ja sitten mä oon alkanut itse tutkia tätä, niin sitten onkin huomannut, että ihan vahingossa on käynyt näin, että mä oon just ruvennut tekemään näistä NS-rahakkaimmista aiheista videoita. Että en todellakaan tiennyt tätä asiaa, että siinä on joku yhteys sillä aiheella ja tuloilla. Mutta siis käytännössä mullakinhan on sähköautot, no rakentamistakin on vähän ollut, mutta raha, yrittäjyys, ne on kaikki semmosia korkean
korkean RPM:n niin kuin aiheita. Elikkä ehkä niin kuin tässä kohtaa voisi vähän avata, että mikä se on se RPM ja mitä muita termejä tähän liittyy. Elikkä mulla on täällä tämmöiset muistiinpanot, että mä höpötä ihan omiani. Niin jos nyt lähdetään ihan perusteista, niin RPM on käytännössä revenue per mille, eli kuinka paljon sä saat rahaa per 1000 näyttökertaa sun videosta. Jos se on vaikka 5, niin 100 000 katselukerran video tuottaa mulle 500 €. Sitten 1 000 000 katselukertaa vastaavasti 5000 € tuottaa sulle. Mutta se voi vaihdella tosiaan se RPM tosi paljon. Niin kuin sanoin, niin aiheet vaikuttaa, yleisö vaikuttaa, katseluaika vaikuttaa ja myöskin se, että missä maassa sä oot. Eli aika paljon on tommosiakin speksejä, mihin sä et voi käytännössä vaikuttaa, että mä asun Suomessa ja se vaikuttaa myös tuohon. Ja mainostajat vaikuttaa ja vuoden aikakin vaikuttaa. Elikkä nyt me ollaan vasta niinku raapastu tätä pintaa ja yleensä kun multa kysytään sitä, että no miten se niinku tulo muodostuu, niin mä monesti niinku avaan lyhyesti ja sitten kerron niinku ehkä ihan alkuun, että no siihen vaikuttaa tosi moni asia, niin kuin ehkä nyt tässä tuutte huomaamaan. Ja sitten toinen tosi tärkeä termi on toi CPM, eli paljon mainostaja maksaa 1000 mainosnäytöstä. Tämä ei ole siis se, mitä mä saan itse niin tulona itselleni, mutta YouTube siis ottaa siitä välistä sen osuuden. Se on joku prosenttiosuus, mä en tiedä sitä, mutta voidaan kuvitella, että se voi olla vaikka 15 € se CPM ja sitten julkaisija, eli minä voin saada sitten vaan jonkun 4-7 € siitä rahasta. YouTube ottaa sitten välistä. Mutta siis toi RPM on niinku silleen tosi oleellinen luku, koska se kertoo käytännössä yksinkertaistettuna sen, että paljon mä nyt saan per 1000 näyttökertaa euroja käteen ja se on hyvin helppo ymmärtää. Mutta sitten CTR, eli onko toi nyt sitten click-through rate tai joku näin englanniksi, mutta kuitenkin, että kuinka moni klikkaa mun videoita. Ja tähän liittyy nyt se hyvä pikkukuva, thumbnaili ja otsikko. Miksi niihin halutaan panostaa, koska se on tosi oleellista. Ja se vaikuttaa suoraan siihen, että no, mitä enemmän klikkejä tulee, sitä enemmän tulee näyttökertoja, sitä enemmän tulee rahaa. Mutta pelkkä klikkien kalastelu ei olekaan kovin järkevää, koska sitten ehkä yksi tärkein mittari, niin kuin tuossa alussa taisin mainitakin, niin watch time, eli katseluaika. Miten pitkään jengi katsoo mun videoita, tai ylipäätään mitään videoita. Ja se on hyvin helppo ymmärtää, että jos on tunnin filmi, niin siinä ehtii aika monta mainosta enemmän näyttämään kuin 10 minuutin filmissä. Ja sitten siinä ihan on myös semmonenkin mekanismi, että YouTube suosittelee semmosia videoita enemmän, mitä katsotaan pitkään. Eli käytännössä se on ihan semmoinen ultimaattinen goal, että jos mä sisällöntuottajana onnistun tekemään niin kiinnostavan videon, vaikka tunnin videon, ja tosi iso niistä, ketä sen videon klikkaa auki, niin katsoo sen koko tunnin, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että se on tosi vahva signaali YouTubelle, että tätä kannattaa myös niin kuin suositella muille. Ja tää on muuten itse asiassa mielenkiintoista, että mä en nyt muista prosentteja ulkoa, joku voi ne kaivaa, mutta se on hyvin merkittävä prosentti niin kuin YouTubessakin kulutetusta sisällöstä. Tulee käytännössä sen etusivun tai sen sun feedin kautta, että mitä se YouTube sulle suosittelee sun aiempien katselujen tai perusteella ja näin poispäin. Että se on hyvin leijona osa ja sillä on sen takia tosi iso merkitys, että pääseekö se sun video sinne, niin kun että YouTube alkaa suosittelee sitä. Aika harva minunkaan sisällöistä on silleen, että jengi niin kuin hakee vartavasten. On niitäkin, mä näen tuolta tilastoista, mutta niin kuin pääasiassa se tulee sieltä niin kuin YouTube-etusivun kautta se liikenne minunkin kanaville. Mutta siis mitä se RPM, eli revenue per mille, eli siis mitä se 1000 näyttökerran niin kuin tulo nyt voisi niin kuin Suomessa suunnilleen olla,
niin esimerkiksi peliaiheisissa videoissa 1-4 euroa, vlogit ja viihde 1-5 euroa, eli nämä on suhteellisen alhaisen niin kuin, tulon aiheita. Ja sitten podcastit ehkä 3-8 euroa per 1000 näyttökertaa ja businessraha sijoittaminen heti nousee, eli 8-25 euroa tai jopa enemmän voi olla, jos on tämmöisiä aiheita. Teknologia 4-15 euroa, opetustutoriaalit 3-12 euroa ja nämä on niin kuin siis arvioita, nämä ei ole mitään silleen kiveen kirjoitettuja. Mutta siis näistä syistä johtuu, että näyttökerrat ei todellakaan kerro kaikkea, vaan tosi moni muu faktori vaikuttaa, aihe ja just toi katseluaika ja kohdeyleisö ja just se maa, että mistä tehdään. Eli käytännössä tämä voi tarkoittaa sitä, että 1 000 000 näyttökerran video, sä voit tienata 2 tonnia tai 20 tonnia. Eli se variaatio on valtava. Näin ollen varsin pienelläkin, mutta sitoutuneella yleisöllä pystyy saamaan kohtuullista tuloa YouTubesta. Ja tämä on se mekanismi, miten mun tuloista pääosa on muodostunut. Eli vaikka mun videot ei saa näyttökerroissa kuin joitain tuhansia, niin kun mä julkaisen paljon ja mulla on tiivis sitoutunut yleisö, niin siitä kertyy sitä tuloa. Ja nyt alkuvuosi toki oli tosi poikkeuksellinen piikki, mutta itse on 2 vuotta YouTubea aktiivisesti tehnyt, niin pääasiassa se on mun tulotaso asettunut siihen noin 1500 euroa kuukaudessa, jo pois lukien nyt tämä 2026 alkuvuosi. Ja sitten siitä puheen ollen, että paljon, mitkä ne meitsin statsit nyt sitten on, paljon per video voi tienata. Mä oon näitä joskus vähän väläytellytkin, mutta en ole ihan näin perusteellista videota tehnyt. Nyt jos katsotaan mun pääkanavan katseluaikoja, niin tossa nyt näkyy per kuukausi, mitä ne on ollut. Toukokuussa 18 000, tammikuu, mikä oli huippu, niin 146 000 tuntia on katsottu mun videoita. Ja joulukuussa 45 000, että se on varmaan siinä keskiarvo siinä 40 plus miinus 40 000 per kuukausi katselutuntia. Ja se heijastuu suoraan tuloihin, eli jos me nyt katsotaan tilastoja täältä ja tulot-osiota, niin jos me katsotaan täältä tulot, mä näen täältä aina kuukausittaiset arvioidut tulot, ja jos mä valitsen nyt vaikka toukokuun, tossa näkyy koko alkuvuoden tulot, niin joulukuussa 1500, sitten se on ollut iso pompsi tuolla tammikuussa, ja tämä aika lailla noudattelee, ei täysin, mutta aika lailla noudattelee sitä katseluaikaa myös tuo tulot. Että noin niinku, toi katseluaika on todella kriittinen. Ja yleisö nyt täällä näkyy aika paljonkin statseja, mutta täällä näkyy ihan kaikki, että satunnaiset sitoutuneet katsojat tai säännölliset katsojat ja kuka on kattonut mitenkin paljon ja mihin aikaan. Ja mä en ole edes perehtynyt näihin kaikkiin statseihin, mitä täältä saa, mutta tosiaan yleisö on niin kuin lähes täysin keski-ikäinen suomalainen mies on se keskivertokatsoja. Toi on vähän nuorentunut toi katselukunta, en tiedä onko TikTokin vai minkä ansiota, mutta tämmöisiä statseja täältä nyt niin kuin näkee ja joo, aika paljon on tullut miinusmerkkisiä tilaajia nyt viime aikoina, mutta täältä näyttää minun YouTube-studio siis ja nämä tulot, mitä täältä tulee. Ja sitten jos katsotaan niin kun, vielä tulopuolella, että mitä niin kun yksi video voi suunnilleen tuottaa. Nyt esimerkki, tämä on hyvin tyypillinen koeajovideo, saanut vähän päälle 10 000 näyttökertaa, aiheena sähköautoteknologia. Varsin hyvä katseluaika, yli 8 minuuttia, se on ihan hyvä. Ja sitten jos klikataan tosta auki, katsotaan sitten tulot, niin reilu 100 on tullut tästä videosta meikäläiselle. Mutta sitten samaan aikaan joku toinen aihepiiri samoilla näyttökerroilla, samoilla katseluajalla, mä tienaisin paljon vähemmän sillä. Mutta se ehkä mikä tuosta nyt nousee itselläkin ja monella muullakin, niin epäsäännöllisyys tuloissa. Eli tämä on nyt niin kun se taustatarina sille, miksi Suomessakin ymmärtääkseni iso osa somealan yrittäjistä tienaa nimenomaan kaupallisilla yhteistöillä ja tommosilla kuvioilla, ja se tube-tulot tulee siellä rinnalla tai hyvänä kakkosena,
koska se voi vaihdella niin älyttömästi ja siinä on näin paljon niitä muuttujia, niin nyt jos ajatellaan, että pitäisi rakentaa business ja niin kuin mä oon tehnyt, että se perustuu vaan noille YouTube AdSense-tuloille, niin se on aika epävakaata. Ja on myös säännöllisempiä tuloja, mitä YouTubesta voi saada, muun muassa jäsenyydet, kanavajäsenyydet. Mullakin niitä on huikeat joku plus 10 jäsentä ehkä. Mutta siis tiedän, että jotkut sisällöntuottajat saa ihan merkittävääkin semmoista säännöllistä tuloa niiden jäsenyyksien kautta. Se on yksi tapa, mutta väittäisin, että toi AdSense on se yleisin, että sitten nuo vaatii todella sitoutunutta yleisöä ja pitkää duunia. Itsellä on 2 vuotta tätä uraa takana. Katsotaan, miten pitkälle oma ura etenee, mutta niin kuin tämän näköisiä statseja nyt itsellä. Ja niin kuin ehkä se on niin kuin itsellä, en tiedä onko ollut se hyvä vai huono strategia, mutta oma ajatus on just ollut se, että teen tasaisesti duunia ja sitten se kumuloituu pikkuhiljaa. Sitten vaikka yksittäiset videot ei saa hirveästi näyttöjä, niin niitä kun tulee paljon, niin sitten se siitä kumuloituu. Mutta toki pitkäjänteisesti, jos tekee YouTubea, niin on järkevää panostaa siihen videoiden laatuun ja katseluaikaan nimenomaan. Ja siihen sitä mä yritän nyt kehittää itsekin. Mutta laita kommenttia, mitä olit mieltä, oliko tässä sulle mitään uutta. Laita kommenttia, oliko tässä mitään hyödyllistä tai uutta tietoa sulle. Ja kiitos, jos katsoit videon, laita kanavatilauksia ja nähdään ensi videossa. Mulla on nyt tärkeämpää tehtävää, mun täytyy nyt mennä tekemään tuolla hiekkaleikkejä, mutta nähdään ensi videossa, se on moro.